6. päivä toukokuuta, tasan 8 viikkoa aikaa, eli 8 weeks out. Oliko tänään muka 8 viikkoa? Ei, 6 viikkoa. Niin. Ne oli asuudesta. Niin 8 viikkoa takana, niin juuri. Mä mietin, että viimeksi oli 8. Hitaasti menee aikaa. Tällään sitä kuntoa pystyy parantamaan varmasti. Aina on 8 viikkoa. Okay. 6. päivä toukokuuta, tasan 6 viikkoa. En ole aikaa valmistautua vielä kisaa, eli 6 weeks out. Tänään olisi tarkoitus ottaa olkapäitä ja kevyesti rintaa siihen päälle ja sitten poseerata aika paljonkin. Se, mikä tämän päivän ensi tekee erikoisen ja sään spesiaalin, on se, että Supermassa Savolainen saapuu eilen Tampereelle pienelle leirille. Pikkusen spottailen mun touhuja, kattoo vähän päälle ja muutenkin totta kai motivaatiohan se tuo kurjasta. Tämän päivän reenistä itse asiassa mä en tiedä yhtään mitään, mitä tuleman pitää. Markon kanssa palaverattiin päivällä ja mä sanoin hänelle, että mennään hänen ehdoillaan tää reeni täysin ja hänelle se sopi hyvin ja hän on laatinut reenin kuviot, miten mennään ja niillä tullaan menee. Hiukan rajoittavia tekijöitä on mun selän kanssa ollut hieman ongelmia. Ne otetaan tänään huomioon, ettei hirveästi rasita alas, elikkä ei mitään vakavaa kuivumista aiheuttanut, lihaskramppeja ja sitä on hoidettu erittäin intensiivisesti lähes päivittäin ja suuntaan oikein ja ollaan paranemaan päin. Thank you.
Aina!
Aina! 8, 9, 1 vielä. Thank you.
niin. Ja reidi takana. Kiitoksia. Hyvin sä vedät. Paljon oli taas uutta. Ja sanotaanko näin semmosia, mitä muistuttiin mieleen. Niin aivan. Tuosta oli no, uusia. On paljon juttua, mutta aina muistellaan. On se kyllä. Ja sit totta kai motivaatio kasvaa. Oikea spotteri asia. Tuossa 6 viikkoa sitten on pohjetkeen. Itse asiassa tasa. Aika olla 6 viikkoa. Rehellisesti, niin miltä se nyt näyttää? Mistä mä niinku oon huolissani selkäpuoli. Et se oli niinku viime kisassa vähän niinku etupuolta jäljessä ja muuten. Etupuoli varmaan kiristyy, siinä ei mitään. Mm. Selkäpuoli, se kun saadaan kuntoon, niin sitten jo hätäpäivä. Mutta rinta on valtava, ei varmaan monella ole profiileissa. Ojentaja on valtava. Reijit on hyvä, pohkeet on hyvä. Okei, kokonaisuutena. Olkapäät parantunut paljon. Homma jatkuu. Kyllä. Kiitoksia. Kiitos.